Tästä hyvää Mitsubishi Colti 2005 jakoketjulla, vasta huolettu, eli vaihdettu öljyt, raitisilma ja toi moottori-ilman putsari, ja auton 2005 ja ajoaikakin on vielä puoli vuotta. Ilmastointikin pelaa ja renkato, niin kuin kuvasta näkyy, niin vielä ajaa. Talvirenkaatkin menee vielä 5 talvea, tää ei oo huonot. Kohtuu siisti sisältä. Ja tulee toi lämmitysroikkapiihan mukaan ja sisätilan puhallin samalla myös. Ja mittaristossa ei palaa. Vikaa valoja ja 224 000 ajettu ja käy hemmetin hyvin.